Siitä se lähtee. Hyvä. Tämä on Puntte TV. Minä olen J.P. Koskinen ja sinä olit Tiina Laivaara. Ja meillä on vieraana. Kukas meillä on vieraana? Kerro meille. Kukas, hetkinen nyt tähän aikaan maanantai-aamulla, kukas minä olen? Ja siis Karo Hämäläinen muistaakseni oli nimi, kun edellisen kerran ajokortista tarkistin. Parnas on vastaava tuottaja, kirjailija. Kannattaa ehkä tarkistaa aika usein just tällä tavalla. No. Olet liikkeellä. Tätä tarkistin romaanini Kannesta, että mikä se nimi on. Sieltä oliko se Paavo Nurmi vai oliko. Pitkään piti miettiä, että onko se nyt oli kävijöillä. Huomasin, että en päässyt ihan Paavon aikoihin. Kerro, miten Parnasson vuosi lähtee liikkeelle, kun tavallaan kirjavuosi käynnistyy, niin onko joku, miten se niinku lähtee rullaamaan, että tehdäänkö kirjalistoja, että mitä arvostellaan ja jaetaan kirjoja, mustia listoja ja tappolistoja. Kriitikoille tappolista. Mitkä kirjat täytyy teurastaa ennen maaliskuun loppua? Tai onko tämmöistä mitään vuosikiertoa kirjallisuuslehdellä? No ei oikeasti, kyllä me aika silleen, niin kuin, se menee rullaavasti. Pari-kolme numeroa eteenpäin, ja mitä mä suunnittelen. Mulla on tällainen niin tyypilliseen kirjailijatapaan tietysti Excel, jossa on niin julmettu määrä välilehtiä, joissa on jokaisen lehden alustava sisältösuunnitelma ja sitä täydennetään. Et on ensi vuoden ensimmäiseen lehteen, siis 1/2018 jo juttua tilattu. Mutta et ole päättänyt, että mitkä kaikki kirjat arvostellaan, vai oletko? En ole sinne asti päättänyt. Tässä kirja-arvostelujen suhteen niitä käytän aika paljon sitä niin kuin kriitikoiden asiantuntemusta. Eli on tietty jollain tapaa väliä kriitikkopooli. Osa läheisemmin yhteistyössä, osa vähän harvemmin. Ja heidän kanssaan keskustelen. He tulee aika paljon ehdotuksia. Et määrää. En määrää, mutta joitakin kirjoja kysyn, että miten onko, löytyisikö tälle kirjalle arvostelijaa. Ja pyrin ehkä hakemaan. Vaikka esimerkiksi oli Markku Eskelisen kovin pamflettimaisesti kirjallisuushistoriaa osin uusiksi kirjoittava teos, jolle mä halusin sitten jonkun yliopistoihmisen arvioimaan sitä, niin se oli niin kuin täsmä headhuntattu. Kuinka paljon sitten jää, kun se arvostelijarinki ja arvostelijat varmaan niin omatoimisestikin syöksyvät? Kyllä. Kyllä. Ja itse asiassa nimenomaan suuri osa tulee arvostelijoilta ehdotuksista. Ja kuinka paljon periaatteessa jää, onko sulla jotain näppituntuja, paljonko jää julkaisematta sitten arvosteluja? Kaikkihan ei tietenkään lehteen mahdu. Siis kyllä arvostelut, koska arvostelut tilataan. Niin se niin nyt joo. Kyllä, siis se, mutta siis kirjoistahan jää niin ehdoton valtaosa. Et Parnassossa on sellainen, miten mä nyt sanoisin, 15 arvostelua. 15-20 arvostelun välillä suurin piirtein per lehti. Ja kun lehtiä tulee 6, arvostellaan sellainen 100 kirjaa vuodessa. Se on murunen. Se on murunen. No, mutta se on aika paljon. Ennen varmaan siis itse asiassa se on kyllä aika paljon. Siis kyllä siinä aika hyvin tulee, mutta eihän se millään tavalla kattava ole. No mikä on sitten sellainen Parnasso-kirja, joka löytää arvostelun sieltä, mitkä ei ole Parnasso-kirjoja? Miten tämä jaottelu tehdään? Onko se jotenkin, löytyykö se hirveän luontavasti, että tämä kirja kuuluu tähän lehteen ja tämä ei ole? Joo, siis toi on hyvä termi, koska mä käytän itse myös tätä niin Parnasso-kirja. Kyllä. Siis joo, että onko tämä niin kuin Parnasso-kirja tai Parnasso-mainin kirja? Se on tyypillisesti niin kuin korkeakirjallinen teos. Se, sellainen on siinä. Ja mitä oikeasti on korkeakirjallinen? Ei lähetä siihen, se on mahdoton määritellä sitä. Mutta siis sellainen, niin kun, no mitä englanninkielisillä markkinoilla, käännösmarkkinoilla puhuttaisiin literary fiction. Ja siis sellainen niin on siis perheyhtäläisyyksiä, joita siihen löydetään. Että niin, Ilkka Remes ei ole parnassomainen kirja. Sitä Ilkka Remestä ei Parnasson arvosteluosiossa käsitellä. Sen sijaan taas niin Parnasson artikkeliosiossa, journalistisessa osastossa, Ilkka Remeksen tuotanto, tai julkaisin mielelläni Ilkka Remeksen esseen vaikka thrillerin kirjoittamisesta. Mutta se ei ole niin sinne arvosteluosioon kuuluva teos. Siellä on aika paljon käännöskirjoja. Siis, niin käännöskirjat on varmaan muualta, siis tällaiset niin muualta kuin anglosaksisista maasta tulevat käännöskirjat on todennäköisemmin Parnassossa arvostelun päätyviä kirjoja kuin kirjat keskimäärin. Tai niiden joukossa prosenttiosuus on suurempi. Ja klassikot,
ehkä jollain tapaa kirjallisuuden tutkimus on sellaisia, jotka nousee esille. Tietokirjojahan ei oikeastaan juuri muuten arvioida, mutta kirjallisuuden tutkimukseen tai kirjallisuuden lukemiseen, kirjallisuusinstituutioon liittyviä tietokirjoja. Kolahteleeko Parnasson imaginäärisestä postiluvusta niin arvostelukappaleet yhtä tiheästi kuin tavallisen lehtitoimituksen? Joo, varmaankin. Mä en ollut sellaisessa tavallisessa, enemmän kuin arvopaperin. Kyllä. kyllä niitä tulee ihan siihen fyysiseen postilokeroon. Eri kustantamat lähettää, siis siellä on niin kuin, eri kustantamalla tuntuu olevan eri kriteerejä. Että siis silleen niin kuin pyytämättä ja yllätyksenä joiltain tulee hyvin laajalla rintamalla ja joiltain ei tule käytännössä ollenkaan. Että siis sellaisia niin kuin, meillähän kriitikot tilaa arvostelukappaleet suoraan, jolloin nämä niin kuin toimitukseen tulevat kirjat on ehkä lähinnä niin kuin inspiraation lähteenä, että hei, no sit, totta kai sitä tapahtuu, että tulee sinne Parnasson suunnattoman toimitukseen, joka siis fyysisesti tarkoittaa yhtä huonetta entisessä Suomen Kuvalehden päätoimittajan, yhtä pöytää entisessä Suomen Kuvalehden päätoimittajan huoneessa, jossa on siis 4 henkeä töissä, ja siis siellä on yksi pöytä, jonka mä käyn sotkemassa suurin piirtein kerran viikossa ja tyhjentämässä sen postilaatikon, niin siis sieltä tulee sellaiset, hei, laitan viestiä kriitikolle, että tällainen kirja olisi varmaan hyvä arvostella, kiinnostaisiko sua, tai onpas kiinnostava kirja, voisi olla sun kirja. Ja sitten tietysti myös niin kun artikkeleihin ja aiheisiin, ja et voi käydä tälle, että tässä on kiinnostava kirjailija, voisikohan tällä mahdollisesti vaikka teesikirjoituksen aihe. Pari vuotta sitten puhuttiin paljon tästä, että miesten kirjat näytti saavan enemmän arvosteluita kuin naisten kirjat tai miesten kirjat olevan esillä enemmän lehdessä. Vaikuttiko tämä keskustelu sinuun mitenkään? Onko miettinyt sitä? Onko sinä laskenut Excelissä? Joo, en nyt tuoreeltaan lasken. Viime syksynä mä niitä laskin. Et silloin oli niinku prosentti, taisi olla 51-49 tai 52-48 tai tälle siis miesten hyväksi. Kyllä se vaikutti. Keskustelu vaikutti, koska siis mä olen mies ja mä kyllä olen lähtökohtaisesti silloin niin kuin, mä en tiedä mitä sellaisia mahdollisia kirja- tai kirjailijavalintaan liittyviä seikkoja minussa on, jotka huomioita. Mä ajattelin, että mä saatan nähdä kirjallisuutta toisin kuin toisella. Tai mä välttämättä näen kirjallisuuden toisella tavalla kuin toinen ihminen. Ja siis sukupuoli voi olla ihan mahdollinen selitteessä, koska tiedetään tieteellisen tutkimuksen perusteella, että sukupuolella on muitakin kuin tiettyjä fyysisiä eroavaisuuksia, vaan on ihan niin kuin, tulee kasvatuksen kautta, tulee biologian kautta eroja. Pyrin siihen, että Parnassossa olisi mahdollisimman vähän sellaisia minusta, joka on siis mikkeliläissyntyinen, Bonnierille etupäässä kirjoja kirjoittava, miespuolinen, Töölössä asuva, keski-ikäinen ja niin vielä myös itse kirjailija, eikä esimerkiksi suomen ja kirjallisuuden tutkija, no kriitikko toki myös. Et siis niin kuin, olisi niitä omasta asemasta johtuvia mahdollisia harhoja, mahdollisimman, siis niistähän ei pääse eroon. Siis sen takia mä pyrin sitä vähän tietoisesti ajattelemaan. No tässä kriitikkokunnan tuoma harhaa, että jos sieltä kriitikkokunta tekee sitä valintaa ja ne sitten nostaa sieltä jatkuvasti esiin mikkeliläisten mieskirjoja. Niin. Pystytkö sitä vahtimaan millään ja onko sitä tarvetta vahtia? No siis mä joskus sitä katon just silleen, että miten tuleeko siellä mikkeliläisiä keskikäiskirjailijoita ei ole kovin paljon Parnassossa arvosteltu muistaakseni viime aikoina. Liian vähän. Ehkä tässä on just se musta piste, että tästä se puuttuu. Mutta niin, no siis ehkä se on silloin just, kun tulee ehdotusvalintaa. Nyt tietysti tulee aina silloin, kun listat ilmestyy, niin silloin tulee useammalta kriitikolta samoihin aikoihin. Niin siinä vaiheessa, kun tekee jonkinlaista valintaa siitä, mitä kirjoja tulee, niin sitten, että no nytpäs on tullut aika paljon noita Siltalan nykyprosaisteja. Okei, pitäisikö nyt ottaakin sitten jotain käännöskirjaa Otavalta, Bonnierilta, siis taisi jotain vastaavaa tällä, tai just näitä mies-nais-aspektia. Niin. Varmasti vaikuttaa myös se, että siis yleisestihän tiedetään, että miehet, siis yleisessä lukijakunnassa miehet lukee enemmän miesten kirjoittamia kirjoja, kun taas sitten naiset lukee sekä miesten että naisten. Mutta meidän aikamme
Meni jo. Yes. Mutta selvisit maaliin. Kiitos. Ratamestari.